Seinäjoki vuonna 2019. Avaruuden valtakunta. Lännessä vaasalaisia, idässä kuortanelaisia. Legendojen mukaan tämän kaauksen keskeltä nousee merkittävä johtaja. Mies, jolla on näkemystä. Mies, joka kokoaa ritarit suorittamaan pyhää tehtävää. Eihän täällä oo ketä. Niin no, se on vasta ensi kesänä. Kesällä 2019 Törnävän kesäteatterissa Seinäjoella pähkähullu musikaali Monty Pythonin Spamalot! Thank you.